Juuso Pulli, tulit lainalle Tapparaan, niin millä mielin saavut joukkoon sinioranssiin? Tosi hyvillä mielin, tosi innostunut, että sai tällaisen mahdollisuuden päässä pelaamaan tänne ja näyttämään omia vahvuuksia ja tekemään niin kuin hommia ihan täysin. Tänään eka treenit takana, niin miltä tuntui siellä ja kuinka helposti pääsit mukaan joukkueen tyyliin reenata ja pelata? Hyvillä fiiliksillä tosi, että Peksi auttoi tosi paljon, että kertoi koko ajan etukäteen, että mitä pitää tehdä, niin ei ollut sitten hirveä hätä tuossa ekoissa reenissä kuitenkaan, että ihan positiivisesti meni. Meillä on tosiaan viime aikoina ollut aika ohuella toi pakkipuoli, niin mitä lupaat tuoda tuonne alakertaan? No kyllä mä tuon sitä taisteluilmettä ja kamppailuvoimaa ja hyviä hyökkäyksen tukemisia ja aktiivisuutta pelaamista. Millaisia tavoitteita sulla on tälle pestille? Pelata tosi hyvin ja niin paljon kuin saa pelata, niin ihan kaikki otetaan vasta. Ei ole mikään ihan helpoin viikko, mikä tässä on edessä, kun tuut ensin vastassa HPK ja sitten vielä Kalpa ja TPS, niin millä mielin tämmöiseen kovaan viikkoon, missä runkosarjan kärki kohtaa kakkosen, kolmosen ja nelosen? Tosi innokkain, että mikä sen parempaa.